Ei käydä tää tää hauska. Saako enää mitään sanoja, saako toimittaja kritisoida? Nämä no, näitä kysymyksiä, minkä äärellä ollaan taas. Suomen journalistiliitto vaatii lehdistö, eikä, joo, hyvä, lehdistöpuolueita, hallituspuolueita kunnioittamaan lehdistövapautta. vapautta. Osa perussuomalaisten ja kokoomuksen poliitikoista maalittaa toista päivää iltalehden toimittajaa. Maalittaminen kohdistuu toimittajan persoonaan. Sana journalistiliitto Twitterissä. Myös päätoimittajayhdistys vaatii journalistien työrauhan puolustamista. Okei, okay, nyt, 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 me, käydään, tässä nyt todella haastava konsepti läpi. mä en ole varma termistä maalittaminen, mutta mä en tiedä, millä mä Käydään läpi nyt vaikka tämä, että miten sä voit kritisoida toimittajaa ilman, että se on maalittamista? Eli mä annan teille kaksi skenaariota. Yksi skenaario on semmoinen, että sanotaan vaikka, että mä teen videon. Ja mä sillä silleen, että mm, taas tämän toimittajan kolumni. Onpa paskoja mielipiteitä. Näin muissakin on ollut tosi paskoja mielipiteitä. Tämä kirjoittaa paskoja kolumneja. Okei, okay. onko tämä maalittamista vai ei? seuraava skenaario. Tämä toimittaja kirjoittaa paskoja kolumneja. Tämä on ihan sekopää aktivisti. Tämä, tässä on niin kuin tämän yksityinen tili täällä. Hei, kaikki, jotka seuraatte mun kanavaa, niin tässä on tämä henkilö. Niin miettikää, että tämmöinen henkilö on olemassa. Pitäisikö tämmöisen henkilö olla missään mediatilassa millään tavalla? pitäisikö meidän tehdä jotain asialle? En mä nyt sano, että pitäisi tehdä jotain asialle, mutta tämä niin kuin tuhoaa koko suomalaisen yhteiskunnan. Tässä on myös hänen kotiosoite. <laughs> Okei, okay. ehkä näin pitkälle välttämättä mennä. Ja tämä tyyppi on siis ihan siis silloin joku selkeästi joku hirveä semmoinen päässä oleva vika, miksi se tekee näitä asioita ja kaikkea la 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 la. Tässä on nämä kaksi skenaariota, niin nyt me voidaan sitten miettiä, ja sitten tähän voidaan antaa lisäkonteksti, että aina kun mä oon nostanut näitä juttuja, niin ihmiset on mennyt sen kotin eteen. Ne on lähettänyt sillä, sillä, on tullut hirveät sadat määrät viestejä, missä ollaan sillä, että mä tapansut ja kaikkea muuta. Mutta siis toki, jos mä nyt puhun itsestä, niin mähän on puhunut siitä, että mä oon ollut silleen, miksi tämä tyyppi kirjoittaa tämmöisiä kolumneja, kun se ei ymmärrä näistä aiheista mitään. Mä voin avoimesti kysyä, että miksi tämä ihminen on mediassa. Niinhän mä oon kysynytkin. Mutta huomataanko vieläkään siinä viohdeeroa tietysti mielessä. <tökset> Ää, et, et me voidaan myös miettiä, että ehkä tämä malitus avautuu vielä helpommin sit sen kautta, jos mä otetaan vaikka joku mu muusikkoartisti. Eli, eli joku artisti tekee ihan vitun paskaa musaa mun mielestä ja sitten tulee kymmenen ihan vitun paskaa albumia ja mä oon silleen, että miksi tämä tyyppi tekee musiikkia? Tämä on ihan paskaa. periaatteessa mä implikoin siinä, että ehkä tän ei pitäisi olla muusikko, kun niin paskaa musiikkia. Jonka takia tässä on hänen kasvot, tässä on hänen nimi ja tässä on muita artisteja, jotka on ihan samanlaisia. Mä näytän sen nyt teille kaikille tässä, että te tiedätte, mitä pitää tehdä. <tuh> Ymmärretäänkö tässä kävi Ei varmaan. Mitä ei saa sanoa, mitä ei saa kritisoida. Mm. Mutta entäs kommunistit? Uh, joo, on ollut siis uh, myös häiriköintiä, mitä vasemmistolaiset tekee. Niin nyt meidän pitää taas miettiä ja pohtia asioita, laittaa myös päähän. Jos mä näen, että et, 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 kun vasemmistolaiset ottaa esille, jonkun ihmisen, että tämä pitäisi poistaa täältä jotain muuta tällaista, niin mikä mun rooli on siinä? Mä en ole mukana siinä mitenkään, no, mutta ne kuuluu sun heimoon. <laughs> Okei. Okay. No, mä kritisoin niitä. Esimerkiksi mä kritisoin Toivon Haimin tapauksessa, ää, jos mun, mun mielestä siellä on kritiikkiä. Että että tässä ole mitään järkeä. Toki siinä ei kyse sinällään ma maalituksesta, siinä oli vaan ehkä kyse siis että vähän toisenlaisesta ilmiöstä. <laughs> mutta se lopputulos kuitenkin on se, että yrittää savustaa joku ihminen ulos jostain tietyistä asemista. <höhö> Mutta en sanoisi että maalitusta, koska mä en usko, että. En tiedä, mutta mä veikkaan, että toivon luokse ihmiset ovat tulleet ovien taakse ihmettelemään tai lähettää tappouhkauksia ja muuta tällaista. Toki en siis tiedä, voi näin jo käynyt, mutta ei, ei, ole, ei ole tullut mistään tämmöistä viestiä. Että siinä myös tuntuu olevan joku ero siinä, että kun. Ja joku tietty laita tekee jotain asioita, että mikä se kohtelu jollekin tietylle ihmiselle, kun joku toinen laita tekee. Okei, okay, tämä on vielä yksi skenaario. Mutta sitten on myös sit sekin, että jos on sillä, että hei, entäs kommunistit, jotka tekee tätä, niin sitten myös pitää muistaa, että silloin sä myös kritisoit sitä omaa puolta siinä. Öö, et, et, nämä vassarit, niillä on myös cancel-kulttuuri. Joku kysyy, että miksi tota, te otatte yhteyttä vassarin työnantaa ja yritätte saada sille potkuja. Niin, mutta vassarit myös tekee tätä. Ää, ja se on väärin. Ah, eli jos vassarit tekee, se on väärin. Eli siis silloin se on myös väärin, kun sä teet sitä. Ei ole, koska vassarit tekee, niin mäkin voin tehdä. Tässäkin varmaan voi käyttää jonkun verran pohdintaa, että kuinka hyvä perustelu tämä itsessään on. Sitten tietenkin, kun ihmiset on rehellisiä itsellensä, ja mahdollisesti hyvin poikkeuksellisesti myös toisille ihmisille, niin sehän mikä on se aito asia siellä, mitä sanotaan sanota ääneen, niin on se, että äh, mun mielestä on hyvä viedä joidenkin ihmisten valtaa pois. Ja tämä toimii, koska tämä ihminen hiljentyy ja se ei sano asioita. Nyt kyse siitä, että joku toimittaja kolumnissa on kumman puolella. Äh, joo, on tai se oli niin kuin kysymys, että voi periaatteessa, mä mietin, mitä sen kategorisoisi, mutta siis kyseessä voisi olla, tämä nyt voi olla kolumni tai joku juttu, minkä tekee. Mutta se, että kuinka hyvin ihmistä saisi tunnistaa näitä eroja, niin on aina oma kysymyksensä. Jotkut menee vähän välimaastoon joskin tilanteet mutta kyllä mun mielestä ainakin tässä tapauksessa kyllä mä luokittelisin sen enemmän kolumniksi, mistä tämä kaikki lähti liikkeelle. <laughs> mutta on kyseessä juttu tai kolumni, niin tämä sama kaikki pätee edelleen. Tai sit, jos sä osoittaa, mitä se ei päde, niin voit kertoa. Mutta sitten mä veikkaan, että meidän pitää mennä taas siihen, että mitä journalismi on. Et joku asia, että journalismi pitää aina olla epäpoliittista, ja sitten mun kysymys on sillä, että miten journalismi voi olla epäpoliittista? Kuten mä sanoin. Eli tota, voidaan käydä tämäkin juttu läpi. Eli meillähän on erilaisia uutisia, mitä me voidaan tehdä. Eli me voidaan vaikkapa raportoida, että joku urheilujoukkue voitti kaksi nolleen kuin toisen urheilujoukkojen. Siinä aika vähän mahtuu mitään mielipiteitä. Tai me voidaan sanoa, että Kangasalassa tapahtuu autokolari, jossa kuoli kahdeksan ihmistä. Siinä aika vähän voi tapahtua mitään erityistä mielipidettä siinäkään. Toki näissäkin on yleensä nostettu esille, että myös miten näistä asioista kirjoitetaan, niin vaikuttaa siihen. Että voi vaikka sanoa, että jalankulkija törmäsi autoon tyylisesti, tai voi sanoa, että auto törmäsi jalankulkijaan. Nämä on kaksi erilaista tarinaa. Mutta ei mennä siihen... Sitten tullaan kahteen asiaan, mikä liittyy journalismiin. Yksi on se, että miten sä editoit asioita. Eli mistä asioista sä kirjoitat ja sitten että keitä sä haastattelet. Ja näähän ei tietenkään ihan yksittäisessä tapauksessa vielä riitä jonkunnäköiseen suurempaan päätökseen välttämättä, mutta voi myös yksittäisissä riittää. Niin sitten miten uutismediat toimii, niin on siis se, että siellä on eri portaita, siellä on Tämä tietenkin riippuu median koosta, mutta siellä on päätoimittaja, siellä on vaikka uutispäällikkö ja sitten siellä on se toimittaja, mutta voi olla, että siinä välissäkin on kaikenlaisia johtoportaita, niin kaikki jutut, mitä kirjoitetaan tai tehdään, niin ö, vähän riippuu täskentä, tästä tilanteesta, tästä joutuu vähän sanoa, että kun nämä riippuu, riippuu mitä paljon ne, minkälaisia juttuja tehdään, mutta voi olla niin, että sä et voi tehdä jotain juttuja, ellei se saa hyväksyntää siihen tai sitten sulla on sille oikeus tehdä niitä juttuja, että suhun luotetaan tietyssä mielessä mutta sitten se yleensä menee aina jonkunnäköisen hyväksynnän läpi sieltä yläportaista. Tämä nyt riippuu median koosta, mikä se yläporas on, tai sit siitä, että kuinka merkittävä juttu on kyseessä. Ja sitten toinen on myös se, että sulle delegoidaan juttuja, että hei, tuolla tapahtuu tuommoista, me tekee siitä juttu. Tai hei, me tarvitaan tämmöinen juttu, joka on tämmöinen. Me tarvitaan, että me voidaan myydä jotain tiettyjä asioita. Näissä kaikissa on eettisiä päätöksiä, näissä kaikissa on poliittisia päätöksiä näissä jokaisessa tasossa. On mahdotonta ettei ole. Ja sitten tietenkin, kuinka puolueet on, niin tämä puolueellisuus menee sitten enemmänkin sit semmoiseen skaalaan, mutta silloin se pätee kokonaiseen organisaatioon. Eli sanotaan, että toimittaja haluaa tehdä jonkun tietyn jutun, päätoimittaja sanoo, että sä et saa tehdä tätä juttua, ja sitten itse asiassa yksi porras, mikä unohtu käydä läpi on myös, ja tämä liittyy kyllä median kokoon, mutta on myös siis se, että joku biljonääri voi omistaa jonkun, tai siis miljardööri voi omistaa jonkun median ja sillä voi olla vaikutusvaltaa sen kautta, että se on yhtiö ja siellä on yhtiön hallitus. Ja vaikka siellä, mutta siellä voi siis olla tai ei ole jotain sellaista, että on yritetty säätää, että ne on täysin itsenäisiä elimiä ynnä muuta tällaista, mutta ne päättää, ketä sinne palkataan, ketkä siellä pysyy töissä ja niin edespäin niin tässä on monella tasolla sitten tämmöistä vallankäyttöä, mitä liittyy. Ja sitten, pitkä monologi, koska tässä on paljon läpikäytävää. Sitten tota, jos mietitään yleisesti ottaa vaikka suomalaisessa yhteiskunnassa olevia medioita, niin toki joidenkin mielestä Euroopan unioni on kommunismia ja niin edespäin, mutta tota, noin todellisuudessa oikeassa maailmassa, niin suurin osa mediakentästä on oikeistoliberaalia. Siellä on myös kyllä siis konservatiivejakin. Se, että oikeastaan suuri osa, eikä välttämättä oikeastaan pidä paikkaansa. Että se olisi niin sillä 90 prosenttia tai 80 prosenttia. Mutta ainakin siis sille, että kannattaa nykyistä järjestelmää, niin kyllä ehkä varmaan sanotaan näitä ainakin sen perusteella voi sanoa, että ainakin se oikeastaan liberaali kannatus siinä mielessä. Ää, se ei ole vihervasemmista, mutta se voi tarkoittaa sitä, että hommat on ok tyylisesti. Ää, niin se vaikuttaa siihen, että kaikki mikä on hyvin puolueetonta uutisointia on tietenkin puolueellista uutisointia. Esimerkiksi toimittaja kirjoittaa, että mun mielestä vallankumous olisi sellainen asia, mikä pitäisi tapahtua <tysästi> tässä, Tai eihän tietenkään toimittaja näin tekisi. Toimittaja tekisi näin, että ää, tässä mä haastattelen ää, paria vallankumouseksperttiä, jotka haluaa tehdä vallankumouksen, ja tässä on heidän näkemyksiään siitä. Nyt sitten jos toimittaja on vielä puolueettomampi, niin sitten se on silleen, että tässä on kaksi tyyppiä, jotka haluaa vallankumousta ja tässä on nämä argumentit ja tässä on kolmas tyyppi, joka ei halua. Jos haluaa olla vielä puolueettomampi, niin hän on silleen, että tässä on yksi tyyppi, jolla on pointteja vallankumouksesta ja niin edespäin ja tässä on toinen, joka vastustaa sitä ja sitten Toinen vaihtoehto tietenkin yleensä on, on, on se, että, että, siellä ei oikeastaan ole mitään, jotka puolustaa vallankumousta, vaan siellä on kaksi tyyppiä, jotka puolustaa sitä, että sitä ei tapahtu. Eli tässä tulee tämä oikeistoliberaali puolueettomuus tietyssä mielessä, jonka takia meidän mediakenttä ja se, mistä puhutaan tai mitä on paneelikeskusteluissa, keitä haastellaan, niin kyllä sieltä on ulos suljettu niin äärivasemmistolaisia kuin äärioikeistolaisia. Onko se puolueettomuutta? <totakai> Totta kai. <totakai> Joo. Eli yleensä mä kuulen, että jos joku sanoo, että mä haluaisin puolueettoman median, että mä haluan oikeista liberaalimman median. Tai että mä haluan puolueettoman median, ja tässä on tämä joku vassari juttu jostain Prideen liittyen tai muuta, tämmöistä ei pitäisi olla, niin mä kuulen, että mä haluan puolueellisen median, joka on tähän suuntaan määritelmällisesti. Ihmiset ei tietenkään rehellisesti sano tätä ääneen, koska se ei kuulosta hyvältä. Ne vaan haluaa julistaa, että tämä mun ehdotus on puolueettomuuden puolesta, vaikka se ei ole. Mä jännät tässä filosofia Voi katsoa asiat filosofisesti. Voi olla vaan silleen, että mitkä on oikeasti ne argumentit, minkä on oikeasti se, mitä pyritään sanoa. Ja se on sama, mitä joku yrittää sössöttää siinä, niin se on se, mitä sä yrität sanoa. Koska ei ole mahdollista olla puolueettomatta tässä. Me voidaan tutkia, että mikä on jonkun argumentin normatiivisuus, mikä on jonkun argumentin eettinen ulottuvuus. Et esimerkiksi mä voin sanoa, että Tämä tuoppi pitäisi hajottaa, tai on sanoa, että tuoppi ei pitäisi hajottaa. Aika erikoisia pointteja, mutta niinku molemmat niistä on semmoisia, että niissä on eettinen ulottuvuus, näin pitäisi tapahtua. Eli muistakaa, että yksi tämmöinen työkalu tähän on se, että sanoko joku, että näin pitäisi tapahtua, siinä on eettinen ulottuvuus, Sanoiko joku, että asia on näin, tässä pöydällä on tuoppi. Siinä eikä voi olla Tämä on vähän rautalangasta, koska on myös filosofista keskustelua siinä, että siinä silti on siinä kuvailevassa puolessa, koska se voi monesti implikoida asioita, mutta ei mennyt nyt niinku ihan hirveäseen saivartelumoodiin sitten siinä. Mutta mä ymmärrän, koska se siis on oikeasti vähän hankala asia, koska siis, kuten, kuten huomata, tässä monologista, niin tämä paisuu aika kaikkialle silleen, että tässä on todella paljon kaikkea. Mä ymmärrän, että siis se, tai mä tiedän, että mä ylimielistä, mutta mä ymmärrän, Uh, että et et, et siinä on paljon läpikäytävä ajatuksesta koska tietenkin munkin on pitänyt ajatuksesta käydä se läpi. totta mä, kai mäkin joskus ajattelen, että on vaan puolueet media, ei siinä on mitään kysymysmerkkejä. Totta kai semmoista voi tehdä tyylisesti, mutta niinku sitten vähän selvisi asioita maailmassa pikkuhiljaa. Okei, okay. nyt me voidaan mennä tähän artikkeliin. <coughs> mutta tämä oli aika lailla pohjastusta koko aiheeseen. <höhön> Suomen Journalistiliitto kehotti maanantaina Twitterissä osa Osa perussuomalaisten ja kokoomuksen poliitikoista kunnioittamaan lehdistövapautta. Myös päätoimintayhdistys PTY vaatii maanantaina julkaisemassaan tiedotteessa journalistien työrauhan puolustamista. Yhdistys vetosi kaikkiin yhteiskunnallisiin toimijoihin, jotta lehdistövapautta puolustettaisiin. Kun yksittäisiin toimittajiin kohdistetaan laajamittaista masinoitua ja häirintää, kyse on pyrkimyksestä rajoittaa sananvapautta ja puuttua toimitukselliseen riippumattomuuteen. Journalistien työrauha on puolustettava kaikin keinoin, PTY totesi tiedotteessa. Syynä kannanottoihin on poliitikkojen voimakas ja osittain persoonaan menevä iltalehden toimittaja Iida Erämään arvostelu. Osa perussuomalaista ja kokoomuksen poliitikoista maalittaa toista päivää iltalehden toimittajaa. Maalittaminen kohdistuu toimittajan persoonaan, sanoi Journalistiliitto. Journalistiliitto muistuttaa hallituspuoleita siitä, että lehdistövapaus on demokratian peruskivi ja sitä tulee kunnioittaa. Nyt sitten, jos me käytetään nyt empatiaa tässä asiassa ja me mietitään vaikka siis sitä, että tätähän on siis tutkittu, mutta ei mennyt siihen, Ää, niin jos joku päättää kirjoittaa vaikka jotain, tai vaikka tästä Junnilan tapauksesta ja sen jälkeen sen kasvoja ja nimiä levitetään kaikkialle ja se saa hirveän määrän tappouhkauksia ja sitten Facebookissa Dingboxit ja Twitterissä ja kaikkialla täyttyy kaikesta, niin varmaan ihmiset ymmärtää, että se ihminen ei ehkä enää kirjoita sen jälkeen niitä juttuja tai silloin taipumus olla kirjoittamatta, jonka jälkeen on jo tapahtunut niin, että toimittajia on myöntänyt ja vastannut erilaisissa kyselyissä siihen, että hei he kirjoita, koska hei he halua tätä. Niin tämä on se ongelma itsessään. Mutta sitten jos mietitään, että taas kerran kaksi skenaariota, mietitään toinen skenaario, toimittaja kirjoittaa jutun ja ihmiset on silleen, että olipa paskajuttu, niin että jos, hän, jos hän katsoo nimeänsä Twitterissä, niin joku esittää, että kylläpä tämä toimittaja kirjoitti paska juttu. että tässä on ihan faktat hukassa ja kaikkea tällaista. Se tuntuu ikävältä varmasti, mutta se on vähän eri asia. Ja, ja tuskin hänen inboxit täyttyy siitä, että vittu sä kirjoitat faktoja tai paskajuttuja, että ehkä voi mutta siinäkin on taas vähän erilainen se vivahde siinä, että et uhkaa sua vai tuleeko joku laittaa solvauksia sulle, niin että kirjoitat paskan jutun. koska se perustuu siihen, että sä oot kirjoittanut paskan jutun. toimittajaliitto se oikeus Siis toimittajaliitto, puhutaan öö, siis ei ole. Vai tästä PTUstä, mikä se tuli oli päätoimittajayhdistys? Eli siis päätoimittajayhdistys. Muistaakseni, mutta en nyt ole kaivannut tähän hirveän lehdistö, tai siis mutta muistaakseni suurempi osa päätoimittajista on tota, oikeistolaisemmin suuntautuneita. Jounastiitto puheenjohtaja Hanne Aho sanoi, että maalittamistapaus on erityisen vakava, koska sen takana on hallituspuolueen jäseniä. Tämä on sen vuoksi erityisen hälyttävä ja ongelmallista, että korkeimmat vallanpitäjät Suomessa eli hallituspuolueet, erityisesti perussuomalaiset, ovat ryhtyneet maalittamaan, hän sanoi STTlle. Maalittaminen on ilmiönä Ahon mukaan sen verran uusi, että se vaikutus demokratian kehitykseen pitkällä aikavälillä ei ole tiedossa. Ja kun tiedämme, että jo nyt osa journalisteista välttää kirjoittamista joistakin aiheesta, niin pitkällä aikavälillä systemaattinen maalittaminen saattaa johtaa siihen, että demokratiat kärsivät aidosti. Ei uskalleta aina esimerkiksi tässä tapauksessa puuttua hallituksen tekemisiin. Suomen journalistiliitto on toimittaja ja muiden journalistissa ammateissa työskentelevien ammattijärjestö. Tapaukseen on ottanut myös kantaa yhdysvaltalainen naisjournalisteja tukeva järjestö, The Coalition for Women in Journalism. Järjestö kertoo muun muassa tuomitsemansa erämaan uskottavuuteen kohdistuvan hyökkäyksen ja kehottaa poliitikkoja kunnioittamaan lehdistön vapautta. Aina vielä yksi lisätä. Eli siis se, että jos toimittaja kirjoittaa jotain, niin kukaan ei millään tavalla nosta esillä niitä faktoja, että ne faktat olisi piällissä. Ne on vaan sillä, että ne vaan ohittaa kaiken, mitä siinä on kirjoitettu, ei millään tavalla kumoa mitään, mitä siinä on kirjoitettu. Ne on vaan sillä, että tämä toimittaja sekopää tai ymmärrä mistään mitään tai vasemmistoaktivisti jotain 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 joka on silleen, että okei, ne voi pitää paikkaansa, mutta sillä on mustaa valkoisella asioita ja väitteitä, jotka on lähteistetty, niin mitä mieltä näistä? Toki siis voi olla, että siellä on vain pelkkä mielipide niin että siellä ei ole mitään faktajuttuja tietyssä mielessä, mutta siltikin siellä on yleensä argumentteja. Toki se toimittaja vaan sanoo sen kolumnissa, että kaikki perussuomalaiset on pellejä ja ne, ne pitäisi mennä helvettiin Suomessa, ne on ihan naurattavia ja tämän tyylisiä, että sille ei mitään argumentteja. Okei, joo. Mutta kun tämmöisiä tapauksia. Tässä, tässä tapauksessa ei ollut tästä kyse. Ei, kyllä, siitä oli kyse. Äh, okay, mitään. Äh, oli vaan Vassari, Oli öö. niin, Te huomaatte myös, jos te keskustelette näiden ihmisten kanssa, että et vaan kyse sillä, okei. Okay, mikä tässä on ongelma, niin ne, ne, edelleen on, ne ei millään tavalla edelleenkään keskustele siitä sisällöstä, Ää, tai ehkä keskustele jossain, mutta siis mitä mä kaikkea ja yritin myös siitäkin keskustella tai nostaa esille tai jotain muuta, niin mä, mä vaan go, kohtaan tämmöistä öyhytystä siitä aiheesta. Toki chatissa on nyt vapaus yrittää sit selittää näitä asioita siellä. Muun muassa perussuomalaisten kansanedustajat Sebastian Tynkkönen sekä Ville Rydman ovat viime päivinä viitanneet erämaan iltalehdelle kirjoittamista artikkeleista. Esimerkiksi Ryydman nostaa tiiteissään esiin erämaan kirjoittamat nä näkökulman ja kommentin, joissa kritisoidaan perussuomalaisia hallitusohjelmia. <coughs> kritisoidaan. Et sä voi kritisoida sä toimittaja. Öö... Sitä toimittajat myös tekee, he kritisoi. Se hyvä pointti kriti kritiikissä on siis se, että äö, kun sä kritiikkiä, siellä on ne argumentit ja muut, niin sä voit olla se, että tämä kritiikki on huonoa, mutta niin se, että sä kritiikkiä tai väärin, on vähän omituinen. Se on vapausana riippumaton toimittaja edes. Ah, Aikaisemmin Juhan Beckmanin juttuja, okei. Okay. No, mutta ei liity tähän käsittääkseni. Kilpailu härskemmän vihervasemmistolaisen ja agendajournalistin asemasta on Suomessa todella kova, mutta jo ensimmäinen kuukausi iltalehden toimittaja on nostanut tämän Iida Erämään ehdottomasti kärkisijoista kisaavia joukkoon kirjoittaa ryhmän suunnataan niin julkaistussa twiitissä. Tässäkin myös siis se, että on ehkä hyvä ymmärtää, että jos kerran jotain journalismista, niin siis on toimittajia ja yleensä kun on se, että sä kirjoitat joistakin asioista, kirjoitat kritiikkiä tai raportoit se jostain tai mitä tahansa tällaista, niin yleensä toimittajilla on sellaiset osaamisalueet. Tai sitten ylipäätään, on just kirjoittanut jotain juttuja, niin niin on helppo jatkaa siitä, koska ne on jo kirjoittanut sellaisia juttuja. niin tulee helpommin tehtyä niitä juttuja ja ne pystyy tekemään niitä nopeammin. Esimerkiksi jos joku on keskittynyt vaikka talousuutisiin, talousaiheisiin, niin hänen on nopeampaa kirjoittaa niistä kuin jonkun toisen, joka ei ole keskittynyt, koska sen toisen pitäisi tehdä enemmän sitä taustatutkimusta, että se ymmärtää sitä keskustelua ja niitä asioita, mitä käydään läpi. Niin jos on yhteiskunnallista keskustelua liittyen vaikka perussuomalaisten kritisointiin, niin jos joku toimittaja on jo tehnyt sitä ja jatkaa sen tekemistä, niin se helpompi jatkaa sen tekemistä kuin jonkun, joka tulee täysin uutena siihen aiheeseen. Tietenkään sitten median ei välttämättä ole hyvä yksipuolistua siinä, vaan on hyvä ottaa muitakin näkökulmia huomioon. Mutta tämä, että tämä tulee olemaan aina toistuva ilmiö, että joku toimittaja tuntuu tosi paljon kirjoittamaan tietynlaisia artikkeleita, koska se on vain järkevää, että hän kirjoittaa niitä asioita. Sitten toki se median puolella on oma arviointi siitä, että onko nämä liian yksipuolisia, pitäisikö me saada monipuolisuutta, tähän bla bla bla, jotain tämmöistä, mutta siinä ei mitään ihmeellistä, että joku yksittäinen toimittaja keskittyy kirjoittamaan jossain tietyssä, tietyssä tilanteessa jostain asiasta ikään kuin paljonkin. Tynkkönen puolestaan kutsuu erämaata yhdessä twiitissä pahimman luokan intersektionaaliseksi vihervassariksi, joka tekee myös lifestyle make-influencerina. Niin kuin sille, että... Okei. Okay. Jos joku tekee lifestyleia make-influencerina, niin mitä se tarkoittaa niiden argumenttien? Mä taas tarkoitan. Äh, <laughs> nyt se laittaa make naamaa ja tekee videoita siitä. Eli se ei voi ymmärtää, miten kritisoida perussuomalaisia. Okei. Okay. Ja, ehkä tämän takia niin kun te voitte ehkä miettiä, että miksi. No eihän toi tarkoittanut, että toi olisi naisvihamielistä. Ja me ei voida päästä se ihmisen pään sisälle, mutta jos joku nostaa tämmöisen jonkunnäköisenä huonona negatiivisena asiana, onko tämä huono negatiivinen asia? No ei tuossa sanota, että se on huono negatiivinen asia. Okei, okay, me voidaan yhdessä miettiä, että mitä tulkita tekstiä. Eli joku esittää sille, että tämä on huono asia. Eli ensinnäkin se on huonolla tavalla intersektionaalinen vihervassari, mä varmaan voin olla sanoa, että se on huono asia, joka tekee myös lifestylea make-influencerina, eli tämä on myös huono asia. Joo. <totutut> niin sen, sen takia sitten jos järjestöt ja muut voi ehkä sitten huomata tämän ja olla silleen, että tähän liittyy myös tämäkin elementti itsessään. Ja tämähän on myös se elementti, mitä äh, käytetään, että tota, ollaan tavalla, että yritetään infantilisoida kritiikkiä, eli ollaan tavalla, että tota, katsokaa, miten nämä make-influencerit, jotka on tosi heikkoja fyysisesti, tekee tämmöistä ulisemista ja niin edespäin, niin edespäin, äh, niin se ehkä liittyy sitten siihen, että kato, mitä tämmöinen tyhmän aine, jonka pitäisi olla keittiössä, pitäisi olla, mutta eihän se sano niin. Äh, joo, ei niin, mutta mut, miksi miks tämä on huono asia? Mitä jos tota, Erämaa olisi ollut kalastusinfluenssari-tyyliin, olisiko se nostettu silleen, joo, se tekee myös tota, kalastusvideoita TikTokkiin. tähän siis harrastus, tai siis, en tiedä onko se harrastus, mutta siis niin ajanvietettä. Meikkaaminenhan siis, kun sä voit kehittyä, siis sä voit kehittää erilaisia tekniikoita ja niin edespäin, eli se on sen tyylistä visuaalista harrastusta. Ja sitten vaikka kalastus ei toki ole visuaalista harrastusta, mutta niin, kuin jokainen ymmärtää, että siis tota, jos tässä lukisi, että, että, hän tekee kalastusvideoita, niin tähän on tosi omituinen tämä twiitti. <laughs> ja se on pahimman luokan intersektioiden vehervasseri, ja vittu se vielä tekee kalastusvideoita. <laughs> Kaikki se voisi leppuvat. Mitä? Mitä missä silloin? Mutta jostain syystä tähän tuntuu ihan yhdistyvän ihan hyvin tähän twiittiin, tämä asia. Tähän yhdistyy siis. Ihmiset ymmärtää, mitä tässä sanotaan. Tässä yritetään niin sitoa nämä kaksi yhteen. Typerä nainen tekee naisjuttuja tyylisesti. Ei se sanon niin. Ei, edelleen, ei ne tietenkään sano niin. Mutta mä en tiedä, mä en tiedä että kuinka paljon mun pitää hakkaa päähän ihmiselle jotain näitä tulkinta-asioita, kun ne aina vaan tulee ulissa ihan sama asia. Mä en oikeasti tiedä, että onko se semmoinen, että ihminen ei halua ymmärtää vai semmoinen, että ihminen ei ymmärrä. Iltalehti on kyllä sellainen lööppilehti, ettei niin tosissaan kannata lukea tyhmää tällä vääntä kummankin puolella. Niin, siis, kun, ä, Iltalehtihan on siis semmoinen, että Iltalehdessä tehdään myös tutkivaa journalismia. Tämä on ehkä hyvä muistaa siis sillä että ä, tietenkin Iltalehti, Iltasanomat tekee esimerkiksi lööppejä. No tekeekö lopu lopuksi, kun, kun mutta mut sovitaan, että tekee tai tai taas kerran tekeekö loppujen lopuksi, mutta kyllä varmaan ehkä tekee, mutta en, en mä tiedä, mä oikeasti ole vertaillut niitä sillä tavalla, tai nähnyt jotain tilastollisia vertailuja, mutta ihan sama sovitaan edelleen, että tekee. Niin osa niistä on, osa ei ole. Tutkiva, mutta kuinka avoin tutkimus? On se ainakin aika avoin, mitä mä oon Jaron Liskin juttuja lukenut. Että siis, en mä tiedä. Voi olla, että mä oon tehnyt tutkiva, joka avointa, mutta siis... Kyllä siis se, että ei me voi olla sille, että kaikki mikä on iltalehdessä kirjoitettu ei voi pitää paikkaansa tyylisesti. Kun siis iltalehdessä on ihan selkeästi, jos me mennään katsoa iltalehteä, niin siellä on ihan selkeästi erikseen asiasisältöiset jutut ja sitten sellaiset vau mitkä tissit rannalla tyylisesti. Niin me osataan varmaan pohtia näiden erosilla, että niin kumpi on se, joka ei ole ja kumpi ei. Niin se pystyy toimimaan omana juttunaan siellä. Erämaa kirjoitti viikonloppuna iltalehteen kolumniassa. Hän arvosteli perussuomalaisia siitä, että he yrittävät estää mediaa tuomasta esiin perussuomalaisten äärioikeista kytköksiä. On hälyttävää, että perussuomalaiset haluavat rajoittaa lehdistövapautta, kun media tuo näitä kytköksiä esiin, Erämaa kirjoittaa. Erämaa mukaan osa perussuomalaisten jäsenistä linkittyy natseihin ja äärioikeistoon. Perussuomalaisten elinkeinoministeri Vilhan Junnila ilmoitti perjantaina eroavansa ministerin tehtävästä. Junnilla oli ennen ministeriksi nousuaan esiintynyt ääriaikaisissa tilaisuuksissa ja vihjailut vaalimainoksissa ja on ja valkoisen ylivaltain Adolf Hitlerin viittaavilla symboleilla. Et esimerkiksi, jos joku nostaa esille, että tämä kytkös, mitä tässä esitetään, niin ei pidä paikkaansa, niin sehän voi olla oma Et, Ei, ei siinä mitään, mutta kun jos me käydään katsoa, että miten vaikka Tynkkynä on puhunut tästä asiasta, miten myös ryhmän on puhunut tästä asiasta ja kaikki muut, niin ne ei ole tämän tyylisiä nostoja. Ne on vaan sillä, että hei, tässä on asiavirhe, tämä ei pidä paikkaansa. Tai Teresa Malahti. Äh, hei, tämä ei pidä paikkaansa. Että tämmöisiä faktavirheitä on nyt sattunut täällä toimittajalle ja paljon, että faktavirheitä on sattunut. Että pitäisi oikeasti miettiä, että miten näin paljon faktavirheet viljelevä toimijoita ja ei, niin onnistuu työssään. Mutta nämä saa näitä aika erikoisia vivahteita niin kuin täällä. <laughs> niin kuin kaikissa näissä asioissa. että tota, ja sitten sekin, että jos joku on intersektionaalinen ää, vihervassari ja inter, siis vaikka intersektionaalinen feministi, öö, niin se on yksi linssi, intersektionaalisuus on yksi linssi, ää, tästä tulee varmaan pitkä monologi, pidetään lyhyenä, että tota, jos me sosiologisesti analysoidaan jotain tiettyjä yhteiskunnallisia ryhmiä, eli me katsotaan vaan, että miten yhteiskunta toimii. yhteiskunnassa on erilaisia ryhmittymiä. Yhteiskunnassa on vaikka kuuroja, yhteiskunnassa on virolaisia duunareita, yhteiskunnassa on turisteja ja niin edespäin. On, voidaan ottaa tämmöisiä erilaisia ryhmiä ja voidaan nähdä. Ja sitten on tämmöisiä pysyvämpiä yhteiskunnallisia ryhmiä, kun esimerkiksi turistit ei tietenkään ole semmoisia, koska ne aina häipyy sitten lopulta sieltä maasta pois. Niin sitten jotkut kaksi ryhmää, esimerkiksi vaikka Kuuro ja Turkulainen on erilainen kuin Kuuro ja Helsinkiläinen. Eli toisin sanoen ne ryhmien intersektio itsessään, että se turkulaisuus yhdistyy kuurouteen, luo vähän niin kuin semmoisen oman sellaisen tota, yhdistyneen kategorian, joka on erilainen kuin helsinkiläinen kuuro. Ja sitten... Intersektionaalinen feminismi, eli tämä on intersektionaalinen analyysi, intersektionaalinen to, linssi katsoo asioita, niin se ei vielä sano mitään, että mitä asioiden pitäisi olla. Sitten tähän tulee feminismi mukaan, niin feminismi sanoo, että tota, mm, kun tässä on kaksi huonoa asiaa, turkulaisuus ja äh, kuurous, niin hänellä on ne turkulaisen ongelmat, mutta myös ne kuuron ongelmat. Eli hänellä on enemmän ongelmia. Tämä on näitä olympialaisia, että kuka on eniten uhria. Voi olla, mutta mut sitten sillä yhteiskunnallisessa analyysissa muussa, niin voidaan tunnistaa, että jotta me voidaan auttaa tätä ryhmää, meidän on hyvä ymmärtää, että se turkulaisuus on ulottuvuus ja se kuuraus on ulottuvuus. Ja nämä molemmat vaikuttavat tämän ihmisen tilanteeseen. Eli nyt vaikka jossain sosiaalityössä, niin jos me ymmärretään tämä, niin me voidaan paremmin mahdollisesti auttaa ihmistä. huomahdollisesti. mahdollisesti. Ehkä hän vaan uhriutuu, mutta me voidaan mahdollisesti auttaa häntä paremmin. Ja joo. Äh, tämä on aina loputon taistelu. Mutta mä en vieläkään ymmärrä, miksi tämä on niin kuin jotenkin sama niin kontroversiaali asia tietyssä mielessä. Äh, siis vassarit myös kritisoi tämmöistä uhriutumisolympialaismeininkiä. on hyvä muistaa, että vassareilla on myös sisäistä kritiikkiä, mutta sitä hän ei tietenkään ole olemassa, se sitä koskaan lue. Ää, et on mahdollista, että tämmöinen intersektionaalinen feminismin ote voi olla uhriutumisolympialaisia. Huom, voi olla. Sen ei ole pakko olla. Eli meillä on linssi, mitä me nähdään asiat, ja sitten meillä on näkemys siitä, että tämä pitää ottaa huomioon, tälle pitää tehdä jotain. Niin siinä avautuu erilaisia polkuja, mitä voi mennä. Sun ei ole pakko mennä jotain tiettyä polkua. Ja sen takia se kritiikki on tosi huonoa intersektionaalista feminismiä kohtaan, jos on sillä että joo, mä oon näistä kaikista samaa mieltä, mutta yksi polku on tosi huono, niin sen takia joka asia heitetään roskakorjaan. Toinen vaan se, että ei sitä polkua pakko mennä, jos toinen vaan se on. <laughs> mutta joo. semmoinen artikkeli. Jäädäänkö vielä yksi jostain? Intersektionaalisen ymmärtämättömyys aiheuttaa monella lukulla ravaamista yhteiskunnan lisäkuluja, niin miksi perustuneet ne muut niin vastaan? Minä ne, ne olla. En, en, en tiedä. Haluaisin päästä myös Sanna Ukkon kanssa keskustelemaan tästä aiheesta sillä että niin, haluatko nyt vielä kerran käydä selittää tätä asian läpi ja sitten voidaan käydä keskustelua tästä. <coughs>